Richard Burns, Rally Rally Fans Plugin. Asennus suomeksi. Hei, tällä videolla on tarkoitus näyttää ja kertoa suomeksi, miten Rally Fans Pluginin asennus tapahtuu. Aluksi on hyvä tarkistaa, että sinulla on riittävästi vapaata levytilaa. Latauspaketteja on noin 28 gigatavua ja pelin täysi asennus vie noin 123 gigatavua. Aloitetaan, avataan selaimella ruudussa näkyvä www-sivu. Mennään kohtaan Download Rallysimfans RBR. Sivulta löytyy hyödylliset asennusohjeet englanniksi. PDF-tiedosto kannattaa katsoa läpi. Perusasennuspaketit ladataan käyttäen Torrent-tekniikkaa. Sillekin on ohje. Tämä Torrent-lataus on aivan välttämätön steppi. Jos koneellasi ei ole Torrent-latausohjelmaa, on Qubit -torrent hyväksi todettu vaihtoehto. Sen latauslinkki on ohjeessa. Kuvissa näkyy, miten Kuubittorrent ohjelman lataus ja asennus tehdään. Tärkein valinta on. Avaa.torren tiedostot Kuubittorrentilla. PDF-asennusohje auttaa, miten taas edetään. Seuraavaksi aletaan lataamaan pelin asennuspaketteja Torrent-ohjelmalla. Rallysimfan-sivulta valitaan Torrent-file eli RSF-installer-files v3.torrent-tiedosto. klikataan juuri ladattua torren tiedostoa. Sen pitäisi avautua QBitTorrent-ohjelmaan, ohjelma käynnistyy, jos oli sammuksissa. Kubin kansio on nyt se kansio, mihin RSF-asennustiedostot ladataan. Tee uusi kansio hiiren oikealla näppäimellä tulevasta valikosta, tässä esimerkiksi. RSF Torrent Data ja valitaan se ohjelmaan. Muistiden tarkistaa, että vapaata tilaa tällä asemalla on riittävästi. Tehty ja valittu kansio on nyt oikealla kohdalla. Tässäkin näkyy vielä tarvittava ja käytettävissä oleva levytila. No niin, oletuksena kaikki pitäisi olla valittuna. Tilansäästöllisesti voisi Maps-nimisiä paketteja, eli pikataipaleita, jättää pois, mutta sitten ne ei pelissä ole käytettävissä. Tee niin vain, jos levytila ei millään riitä. Asennuspakettien lataus alkaa. Se, kuinka kauan lataamisen valmistuminen kestää, riippuu muun muassa omasta netinopeudesta ja siitä, onko paketien jakajia tarjolla. Kohdassa ETA on arvioitu latauksen kestoaika. Ennen sitä ei, ei voi tehdä muuta kuin odotella. Lopultakin, kun lataus on valmis, latauksen voi poistaa Kuubitorrent-ohjelmasta ja sammuttaa koko ohjelman taustalta. Jatka ohjeen mukaan seuraavaan vaiheeseen. Lataa itse RSF Installer App-sovellus. Käynnistä se kaksois Rallysimfans Installer Exe on luotettava, kun sen on ladannut Rallysimfans Hu www-sivulta. Älä lataa sitä mistään muualta. Viittinen hetki. RSF Destination Folder. Kansio, johon peli asennetaan. Source Folder of RSF Installation Pakkakes. Kansio, johon latasin torrentilla asennuspaketit. Etsi ja klikkaa alikansio nimeltään RSF-Installer-Files. Valitse mihin kansioon peli asennetaan, voit antaa tässä nimen, ei tarvitse luoda etukäteen. Älä käytä käyttöjärjestelmän alaisia kansiota, vaan luo oma ja mielellään ihan aseman juureen. Ensimmäisellä asennuskerralla valitaan ylin, full installation. Voit valita kaikki optiot, niitä kuitenkin hallitaan sitten asennuksen jälkeen RSF Launcherilla. Kaikki online-tilassa ajettavat pätkät ovat oletuksena valittu. Listan lopussa on vielä muutamia testi- ja offline-pelattavia pätkiä. Voit valita nekin. Ja vielä kerran muistutus levytilan riittävyydestä. Tässä vaiheessa ei vielä ole oikein muita karttureita valittavissa kuin originaali Robert Reed. Turha varoitus VR-pluginin asennuksesta, sen voi asentaa vaikka ei olisi tarkoitus käyttää. Silent Pump Stops poistaa tietyn alusta pohjaamisäänen. Jotkut tykää, itse en tuota ole asentanut. Install Microsoft C-runtime Libraries voi olla, että on osin tarpeeton, mutta voi olla, että myöhemmin tulee käynnistämisongelmia, asenna myös tämä. Create a Game Desktop Shortcut. Älä valitse tätä, vaan käynnistä peli Rally Sim Lauserilla. Ja lopultakin pääsee aloittamaan itse asennuksen. Lopulta asennus on valmis. Uudelleen käynnistys on suositeltavaa kun oli käyttöjärjestelmäkomponentteja mukana asennuksessa. Jos asennuksen aikana ei tullut virheilmoituksia, lienee melko todennäköistä, että peli käynnistyy.